No niin, morjesta kaikille, tervetuloa pelivideoiden pari, hyvää perjantaita kaikille tälle päivämäärää. Ollaan saatu pelivideo tonne klaanin Discordiin ja ajattelin tästä pelivideon lähteä tekemään. Katon videon itse ensimmäistä kertaa, en tiedä mitä tässä tapahtuu, mutta se nähdään, että pelaajana on Jani meidän klaanista ja sitten veljensä Jake on siinä kanssa mukana. Mountain Passi on mappina ja pelissä on 8 ja 7 tiedejä. Ainoastaan ei artillereja ollenkaan, yhdet lightit per puoli, eli siitä lightin tärkeys korostuu juuri silloin, kun laitteja on vain yksi kappale. Jake pääsee siitä heti aika hyvältä spawnilta ja heti hyvin tuohon kaasulle. Katsoo niitä crosseja sitten. Janin kanssakin pelattu Platuna tässä ja Jani on tän IKV kautta Udes STRV-linjan ottanut tuossa grindiin ja aika haipakkaa kyytiä päässyt siinä eteenpäin. Ja tää taitaa nyt varmasti sitten, oletan tänne, että tää on paras peli mitä Udesilla on tähän mennessä. Hän saanut. Katsotaan tuosta Janin omasta näkökulmasta. Toi lähti nimittäin autoeimillä ilmat zoomia tuo ensimmäinen. Kaikki lasketaan kuitenkin. Nyt piikkaroidaan tästä uudelleen. Koitetaan päästä. Siellä näkyy jotain ja osuu kyllä. Hyvä paikka aina niin kauan kun vasemmalta ei kylkeen päästä ampumaan ja sitten niitä artejakaan ei. Artejakaan kun ei tässä on, niin artalla on ihan suora linja tuohon täräytellä. Ja muutenkin ihan itse asiassa hyvä liike silleen, että sen kudin pari, kun siitä kattoo ja tekee. Ei kannata mun mielestä koskaan jää pidemmäksi aikaa tuohon. Toi reitti ei maistu. Ei tunnu hyvältä. Käännytään kuitenkin poispäin ja siinä varmaan käydään jo jonkunnäköistä keskustelua. Jake lähtee laittina. Lähteekö oman peissin luolta jopa hakemaan vauhtia sitten? Ei, jää tohon kattoo mitäs Jani tekee. Tosiaan ihan kun en ole tätäkään peliä kattonut kertaakaan, niin tiedä yhtään mitä tässä tapahtuu. Mutta niin, mitäpäs tässä. Jälleen kerran mainostan noita kuvauksessa noita linkkejä, käykää kattoo niitä, joita kiinnostaa ja laittakaa myös omia pelivideoita, jos haluatte tonne meidän Discordiin. Siihenkin löydät linkin ja tuolta kuvauksesta. Ja hiukan nyt ihmettelen, että mitä tässä nyt varmasti odotetaan se, että vihu tulee niin kuin kunnolla päälle. 4-0, 4-1 tilanne. Ainakin hyvissä ajoin ollaan tultu tähän, että en tiedä mitä pitäisi tehdä, missä pitäisi olla, mutta tää tuntuu vähän aikaiselta liikkeeltä tulla tänne, mutta sieltäpähän ne vihut jo näyttäisi aika lähelle tuleva. Neljä 8 ja ei oikein peli lähe käyntiin. Nyt saahan sieltä yksi öljykielon panssare. Nostappa vähän hätsiä siitä. Ei nosta. Ei näe. No näissä kannattaa
Näissä kannattaa joskus, jos mä stoppaan pelin, niin tehdä silleen, että kun sä zoomailet näin, että näkyykö, niin otat zoomin reilusti pois ja zoomaat niin paljon taaksepäin tästä omasta näkökulmastasi ja katsele tästä näin yli, niin saat kans semmosen hyvän niin kuin paremman tilannekuvan siitä, missä se vaunu luuraa ja mitä siinä niin kuin on mahdollisesti tulossa. No se tuli sieltä sitten ihan. Hän ajatteli, että hän pystyy yksin Skorpionina tulemaan siivoon nämä loput, mitä täällä on. Se ei onnistunut. IS:n paukutusta päästään jatkaa. Menee. Pari päivää olisi vielä sitä Kiina-maratonia. Varmaan eilen pidin vapaapäivän ihan votista, pelasin muita pelejä, mutta tänään pelailen sitten vottiakin jonkun verran. Katsoo, että mihin asti pääsee siinä maratonissa, että jos sattuisi vaikka niin hupsusti käymään, että ei tarvitsisi maksaa mitään siitä vaunusta. Siitä on hyvä napsia, mutta sitten toi ysilinja. Pikkusen jos tää peli ollut tasaisempi, et ihan niin paljon ei olisi omia tippunut, niin tän pystyisi varmaan kantamaan tästä. Kai tää on vieläkin mahdollinen, mutta mun mielestä aika ihme pitää sattua, jos tästä vielä. Ihan hyvä fiksu pakitus. Oma pelityyli semmonen, että minä olisin jäänyt tohon nakuttaa niin pitkään kun mut olisi tapettu tohon. En olisi malttanut ottaa tätä pakitusta ja paikanvaihtoa, vaan jauhaa tosta niin paljon noita vihuja kuin olisi vaan kerennyt. Olisi voinut jäädä siihen yhteen kutiin tai sitten siitä olisi voinut saada useammankin. Nimittäin tosta ei noilla vihulla kaikilla ei se piippu käänny tonne noin ylös. Se on aina vähän arpapeliä. Arpapeliä sitäkin jää sitten kokeilemaan. Ai että siinä vielä. Siinä itse asiassa 2 vansottiahan siinä vielä on. T43 olisi voinut tosta vähän paremmalla ajatuksella ja tuurilla tippua. 3 vansottia ja tässähän muhii nyt kunnon ylläri. Ai se T29 on siellä. Toi oli kyllä harmillinen. Jos saa ton niin kun saa tosta, niin on aika vörtti. Pelinhän on tullut värinää tähän loppuun. Nyt se on vaan hankala, kun se on tommonen kova turrettinen tossa. Nää on niitä, en tiedä olisiko tässä auttanut sitten samasta kohden on 2 kertaa piikattu, niin kiirehän ei ollut vielä tehdä mitään. Esimerkiksi tuolta käydä katsoa käpille tai sitten tehdä ihan pikku pakitus tästä ja ottaa seuraava piikkaus tästä puskan takaa. Vaikka tää välimatka on tosi lyhyt tässä, niin se saattaisi jopa toi puska antaa riittävän kamon, että pääsis ampua ekana. Pene joka tapauksessa tosi hankala tehdä tohon kyllä tästä kulmasta. Mutta loistava loppu fight ja taistelu ja siitä, että tältä hyllyltä pystyy vielä hyvin puolustamaan ja nythän on 2 vansottia.
2 vansottia. Nyt edelleen olisi se mahdollisuus vaihtaa sitä paikkaa. Ottaa se kunnon pakitus. Kunnon pakitus valoista pois. Nyt olisi ollut jo pitkä aikaa pois valoista ja vaihtaa sitä lähestymiskulmaa. Kun aikaa on tosiaan niin paljon tässä, niin ihan se ei tarvi olla kuin joitakin metrejä aivan vasemmalle tai oikealle eri kohta, mistä nostaa sitä päätä, niin vaikeuttaa heviin ja vaikeuttaa kaikkia muidenkin vihujen sitten osumista, pennaamista suhun. Itse huippupeli kyllä, yli 5 tonnia damaget ja 5 tappoa, kun siinä on. Eväitä vielä ihan super voittoon tuossa lopussa. Ei sitä kuitenkaan voittoa sieltä tullut. Huikut tuli aivastus tuossa vielä. Videon lopussa kerkesin onneksi mutella käyttää ton mikin. 5 tonnia damagea, 5 tappoa. Ei stankkeri, totta kai sen verran paljon damagea ja vielä semmoista itselle spotattua. Jake pelasi kans ihan ok. Ok, hyvän pelin siellä. Ai hitsi, hieno peli kyllä. Vähän harmi toi lopputulos. Siinä olisi tosiaan helppo sanoa jälkikäteen, mutta olisi paljon aikaa ja monta mahdollisuutta tehdä kunnon pakitus ja ottaa vähän vasemmalle tai oikealle ja laittaa se siekemuuden päälle ja pyörittää mönkiä varovasti jostain vähän eri reunasta kattoon, niin mä veikkaan, että se käpin nollaus olisi ollut jopa yllättävänkin helppo tehdä, jos sitä olisi lähdetty kokeilemaan. Mutta kaikki kaikessa, ei siinä rakentavaa palautetta yritän antaa näissä videoissa. Paljon näissä, nämä on hyviä pelejä, niin ei näissä hirveästi aina tule mieleen mitään parannettavaa, mutta tossa olisi voinut vähän kokeilla jotain muutakin. Se on lopussa. Ei tässä tän erikoisempaa. Mä katselen vielä, olikohan meillä toinen video tullut vielä Discordiin. Teinkö vielä toisen pelivideon tälle perjantaille. Jos sen teen, niin tässä vaiheessa sitten kaikille hyvää viikonloppua ja onnea sinne taistelukentille. Palataan seuraavissa videoissa. Se on moro!